Hola meikäläisen nimi on Jon Loksi ja tervetuloa uuteen videopariin. Tämä video ajana on Jon Loksin keskiviikko tuokio 8:30 muistaakseni. No, joo. Joo, tämä on sinne viimeinen maraton. Niin, että joo. Rupenu vähän väsyttää. Ja joo. Ajatellaan, että tänään on keskiviikko ja viimeinen päivä elokuuta. Sitten se on. Niin. Mitä jos tehdään laulukovereita TikTokiin ja tehdään tänään se mä tahdan laulaa kiertoa shown. Shown, jakso. Joo. 25. Ajan edes nyt sitä ja joo. Niin hassua, että YouTube on poistanut noin. Että ei näy enää katselukertoja noista soittolistoista. Joo, mutta jos on tilaa kanavaa, Jon Loks, ei mun mitään muuta.